No minä olen 30.10.24 uudelta kirkolta Karjalasta, menetetystä Karjalasta. Kun meitä oli kolme veljestä ja sitten oikeastaan kaksi sisarta oli talvisota alkoi 39, niin se viimeinen niin sanottu jatkoluokka, mikä iltasilla näkee, niin siitä jäi vielä muutama niin kuin kesken. Ne, sitten tosin täällä evakkona sitten opettaja antoi niistäkin sen todistuksen sitten jälkeenpäin 40 Karjalohjalla. No se oli niin vähän siihen aikaan tosiaan, niin kun oli tässä puhetta, että ne tiedotusaikat oli vähän huonoja. Ja kun se alkoi se sota silloin aamulla 6:50, muistan hyvin sen, kun meille käskyjakoa jaettiin ja ne välähteli, näin, se oli näin pimeä syksy, niin kyllä ne näkyi sieltä ja siinä joku sanottaisi, että alkaakin sota, niin siellä vanha mieskin sanoi, että ei ne harjoittele, ei ne vielä sotimaan rupeaa. Mutta eikä vielä mitään tapahdu. Kaikki vähän kyseli toisilta, että mitenhän tässä tehdään nyt. Niin ei siinä sitten muuta, käytiin nukkumaan. Ja sitten yhden aikana yöllä tuli sitten suojeluskuntamies kolkutti, että nyt olisi tunti aikaa ja nyt olisi lähettävä. Ja muuta ei saa ottaa kuin mitä käteen ja jaksaa viedä mukanaan. Että tuosta lähtee viimeinen linja-auto tuosta määrätystä mäeltä sinne Mustamäen asemalle. Ja se on jossain 3 maissa lähtee kuulemma viimeinen juna. Siellä kamina ja ne oli jo siellä Mustasmäessä, oli kaminat ja ne oli puita otti, antoi siellä niin paljon kuin otta, ne sanoi totta kai vaan lisää, jos tarvitte. Ja kyllä se lämmi oli sen takia, että se kamina lämmitti. Mutta eihän se olosuhteet muuten siinä olla, kun ajatellaan, että siinä oli pieniä lapsia, sairaita. Niillä oli se oma vaikeutensa siinä ja minä muistan vielä, kun meidän mummo oli ja siinä, niin kuin mummo sanoi sitten, että niin, kun sillä oli näitä vunukoita, niin kuin sanottiin kannaksia, niitä lastenlapsia, ihan pieniä. Juu, mutta nehän tarvitsevat, että mistä me löydettäisiin jonkinlainen astia. Se, mistä hän liekään kopannut sellaisen kurkkupurkin sen ja se oli hyvin tarpeellinen. No me oltiin ensin siinä, tai me piti lähteä sinne niin kuin kauemmas, mutta siinä isoisä kerkisi jo aikaisemmin tullut putoata alas ja se oli ihan siinä lähellä asemaa, yhteen Elorannan nimisen taloon. Ja se sanoi, että ei me heille majoiteta, mutta he tietää tuossa yhden tyhjän mökin tuossa, että siihen voi jäädä. Panna lisää, että hakekaa vaan, jos te sukua on vielä tuolla. Ja me muistan, kun isä haki sitten ja päästiin siihen ihan asemalle silloin. Ja siellä oli siellä sitten, siellähän oltiin sitten Elorannan töissä, tehtiin kaiken näköistä, ajeltiin lantoja pellolle ja minkä mitäkin siellä. Ja sittenhän me siinä aikaa myöten, niin tietysti se kävi vähän pitkäksi, niin vähän töitähän tässä pitäisi saada. Ja sitten ne oikeastaan ne siellä määräs linnoitustöihin taas tuonne Reposaareen, mikä minusta vähän ihmetytti, että mitä sinne linnoitetaan. Siinä oli se talon poika ja minäkin jouduin sitten, se oli oikein määräys, sellainen 2 viikon komennus sinne ja siellä oltiin. Ja sen jälkeen sitten minulle selkisi, että tuollahan on Riitalan nahkatehtaa, tai tuli tieto ja me oltiin siellä sitten töissä se Riitalan nahkatehtaalle siellä taas. Nuorena poikana hitsattiin 3 vuorotyössä oltiin ja tehtiin näitä sotilasreppuja ja remeleitä ja siihen aikaan kaiken näköisiä hevosvaljaita. Niitä niin kuin esimerkiksi kaasu, sellainen kaurapussi ja jonkinnäköinen vissiin niin kuin näitä kaasunaamareitakin. Kaikkia, missä oli niitä pientä niittaamista, niin sitä me tehtiin. Paljon näitä evakoita tuotiin silloin talvisotaan, kun ne oli kuin vähän niin paljon tukittiin, mihin suinkin sopi. Siellä oli kyllä hyvin tarkkaan kaikki talot täynnä ja koulut ja kaikki. Että, no sitten kun tietysti koulut alkaa ja kaikki, niin he piti saada vähän, niin tuli sellainen niin sanottu hajasijoitus. Ne sitten hajotettiin vähän näitä siirtoväkejä pitkin Suomeen, että missä oli vielä tilaa. Sitten me jouduttiin tänne Länsi-Uusimaalle. Siirrettiin sieltä koko se meidän kyläryhmä ja tultiin tänne Karjalohjalle. Sitten, ja siellä oltiin silloin 40 kesä. Jo siihen aikaan jo kerittiin sitten suunnittelemaan vakituisiakin paikkoja. Se olisi ollut meillä sitten sijoituspaikkana Paimio silloin talvisotan jälkeen. Että sieltä olisi saanut sitten jonkinlaisen tilan. Mutta minä olin sitten sellaisessa
tapauksessa siellä Karjalohjalla, kun se oli ihan vähän maalaiskyläperäistä, että siellä ei oikein ollut mitään teollisuutta eikä muuta, niin siihen aikaan ne perusti sitten Suomeen sellaiset kuin siirtopoikien työpalveluleirit, mistä ei muuten paljon ole tietoa. Niitä oli 15 leiriä ja ne tuli sitten meillekin, se oli siis paikallisen, eli Uudenkirkon joku näitä sen aikaisia asiamiehiä, jotka tuli esitellä, että tällainen olisi, että jos niinku huvittaisi, ei sinne pakotettu ketään, mutta se oli se leiri ja se oli Perniössä. Se oli tuota siirtopoikien työpalvelun leiri, se oli leiri 12, se oli Perniössä siinä Ervelän aseman lähellä pienviljelijätalossa. Ja se oli jo alkanut syksyllä kuulemaan, mutta me oltiin sitten vasta 1941 tuota tammikuussa mentiin sinne. Ja se oli pääasiassa metsätöitä tehtiin ja tuli siinä, niin niitä jatkettiin näitä leirejä edelleen ja perustettiin sellainen kuin leiri 16 tuonne Kuorevedelle. Ja sinne piti hakea ja käytiin jopa kahdella eri lääkärilläkin, että se oli aika tiukka seula, kun sinne otettiin joku 60 poikaa. Sellainen siis leiri oli, että lentokonetehtaan yhteyteen, että siellä olisi joku ammatti sitten saanut. Se kiinnosti jokaista poikaa vähän ja niitä oli aika paljon niitä anomuksia ja ihme kyllä, kun minullekin sattui sellainen tuuri, että minä pääsinkin sinne. Ja se huomattava, siellä yritettiin sitten jo niin kuin metallialalla, se oli esimerkiksi levyseppää, hitsaria tai jopa viilareita lentokonemekaanikoksi asti olisi voinut, jos oli vain taipumusta, niin varmasti olisi tullut. Sitten taas alkoi tämä sota uudestaan 1941 silloin. Kesäkuussa. Ja taas tuli tämä muutos ankara. Sitten meillä pojilla heti maaloitettiin ne 16 katot kaikki, sotaväri. Mitäs nyt meidätkin pojat yksi kerta sanoi, nyt lähdetäänkin kannakselle. Ja taas lähdettiin Jääsken pitäjään. Me jouduttiin sitten tämä leiri 16. Ja muistan, kun ne sitten Imatralla antoi meille kiväärit ja nyt mennään tuonne vahtimaan näitä sotavankia. Ja tietämään niillä töitä, kun siellä oli paljon tätä viljaa ja muuta. Nehän jaettiin sitten neljää eri vankileiri, eihän kaikki yhdessä olleet, vaan niistä tuotiin jopa neljä leiriä sinne. Siinä oli, missä minä olin, se oli Järvenkylässä ja sitten yksi leiri oli Ensossa, Pelkolan kartanossa ja yksi oli Rouhialan voimalaitoksella. Yksi oli sitten siellä, muista enää sen kylän nimeä, se oli siellä lähempää Jääsken kirkokylä. Ja ne oli joka leirillä ja sopivan määrä poikia ja siinä sitä sitten vain. Meilläkin oli parisata vankia siinä. Eihän se nyt sen kummempaa ollut muuta kuin niitä laitettiin töihin sinne. Sitten siellä oli esimerkiksi Jääskessä oli hyvin paljon kauraa ja erittäin hyvää kauraa. Ja niitähän pantiin seipäille sinne ja ei se sen kummempaa niitä vahittiin, joten ne teki jotain siellä. Ja kyllähän se tietysti sanotaan, että nuorelle pojalle annettiin aika suuri vastuu, kun sanotaan 50 ukkoakin lähti hänelle metsäpellolle sinne, että piti huolen niistä, että ne teki jotain. Että kyllähän siinä pieni sellainen pelko oli. Ja sitten se oli metsä täynnä, oli näitä kaiken näköisiä ammuksia. Esimerkiksi käsigranaattia saattoi olla kipattu autokuormallinen ja niissä oli kaikki nallit sisällä. Ja sitä oli, että ei sieltä ollut mistään tällaisesta puute ollut, että ja sitten sellaisia me jouduttiin sitten niitäkin tosiaan vähän kasailemaan siellä niitä kaiken näköistä sitä sotaromua. Ja vielä oli sitten, eihän ne kävi jo ylitse tietysti ne varsinaiset haravoivat. Ja siellä oli niitä ruumiitakin sitten, mitä jouduttiin vangilla tiettämään. Se kesti aikansa ja sitten se loppu, sinne alkoi sitten tulla jo sitä siviiliväkeäkin ja muuta. Ja sitten se loppu meiltä sitten, me lopetettiin koko tämä 16.